casa y otro cáter, bote video, bote video, cáter, bote video. No, no me después en toda esto no estará menos expuesta en el pequeño. Ups, joo. Tänään mä kuvaan mukaan kynsilakat-videon. Ne on siis tässä. Näette varmaan, että joo, siinä on varmaan jotain 10, mut... Ei oikeesti oo. Siinä on yli 30. Ähä. Aloitetaan! Rioikset taustaäänet. Eka aloitetaan vaikka punaisista kynsilakoista. Aloitetaan vaikka tällä. Sitten tulee tämä. Punaisia ei ole hirveästi. Herra jästäs. Mä en osaa tehdä tällä mitään. Jes. Kattokaa, kun mulla on tällainen kameran pidennys tai mikä tämän nimi on, niin mulla on nimen sukkettu tällainen punainen. Mä näet takaisin paikallisi. Herra jestas. Tällainen punainen. Ehkä enemmänkin oranssi. Tällainen. Mä sanon muuten nää merkit tän jälkeen. Täällä on nää merkit. Ihan sama. Mulla ei ole hirveesti kaikkia väriä. Niin, mä laitan nyt. Mä vaan katsotaan ne jossa järjestyksessä. Sit on liila glitter timantti. Boh Nile Lagoon. Tällainen. Hieno. Tää kuuluu yhteensä sen lasten meikki-juttuja. Roskikseen vaan, koska tain se kuivaa kaikkeen. Sitten on tällainen liila, joka on englantilainen lausunta ei näin hirveän kuulosta. Sitten on Neon Nile Anemi kone Helsinki. Helsingistä ostettu. Sitten on Iranista ostettu. Sweet Rose Rose Nile Polish Roskeen alle karhu. Pinkki! Woohoo! 9.B. Sitten on vihreä. GR eli varmaan green. Golden Rose Paris Nile Lagoon. Mun lausuntaa sitten muistakaa ihan hirveetä. Gold Baron Matte Nail Polish Kon Maran Pastruutta. Siis oikeesti mun lausunta. Tähän en voi sanoa, koska ei lue mitään. Se on kadonnut kristalli. Korkeuri. Näkyy ristostettu Dierli. Tää oudon värinen. Turkoosi. Tää on Tokmanista ostettu. Depend. Tää on Love. Yes Love. Teki on Iranista ostettu. Tää on tällainen kuivunut kultainen. Save. Mutta tän merkki. Avai. Nail Polish. Vitsi, sotken nää nyt kaikki vai? Tässä ei varmasti tullut kaikki. Tai vielä on, mutta sitten... Tässä videossa ehkä kuitenkin. Puo X2 tällainen. Tästä mä oon tykännyt tosi paljon. Sitten on kultainen. Tää ei ehkä näytä, sillä on yksi tosi hyvä. Ja sitten on hopea, joka tää jätäkin on tosi hyvä.
Ja näissä ei ole merkkejä, mut seuraavat. Full Color 9NA. Mä ostin tämän Full Color 9NA. Tämän Full Color 9NA. Tämän Full Color Nile Emily Enali. Mä ostin nää kaikki kolme Tokmannista ja sit kun siinä oli sellainen, että kolme kappaletta 5 € tarjous, mä olin ihan pakko ostaa, eli mustakynsilakka, väritön kynsilakka, eli tällainen läpinäkyvä, sit on liilakynsilakka. Punainen näytin. Sitten pinkki. Tässä on Enjoy Color. Sekin oli Iranista ostettu. Papa Italy. Naples. Ai niin, mä näytin tän jo. Mä sanon merkki. Tänkin mä oon lukenut. Tätä en oo, mutta tässä ei ole mitään merkkiä. Onko? Not Heli. Joku sellainen. Orkide. Wet Portin Venus. Kultainen, joka on kuivunut. Tämä varmaan näytin jo. Classic Color Me. Kymmentään. Sitten on toinen liila. Vähän tummempi kuin toi. Tää on siis tuota Frozen setistä, niin mä en tiedä. Näkyy on Iranista. Ja tässä on merkkiä. Sit on tällainen oranssi. Ruby Kisses. Ja. Täkyy on Ruby Kisses. Ruby Kisses. Hirveen ruma nimi. Anteeksi nyt, jos luulta ja katsoit tätä videota. Mutta mä en nyt jaksanut laskea, että kuinka monta niitä oli, mutta jotain. Eli 30 ainakin niitä on. Mä oon joskus laskenut, niin on yli 30. Ja noin kolme Falarm Full Coral Nile Energy, tai Eneali, mikäli jäkää. Niin ne kolme mä ostin tossa, olisiko viikko sitten. Mutta ei tarvi oikeesti koe, tulkaa tän videon.